Moi. Keltainen toukokuu on melkein täällä. Lumet on sulanut. Joo, päästiin tänne viinimarjatarhan puolelle. Nyt kuivin jaloin ja ilman lumihankea. Tää on tosi mukavaa. Tää on oikein hyvä hetki ja aika leikata näitä viinimarjoja ja hoitaa niitä sillä tavoin. Joo, vielä ei ole ihan lehdet esillä, että nuput on, tai versot ovat turvonneet ja tämä on se oikea hetki leikata. Ja sepä riippuukin sitten aina jokaisesta vuodesta. Ei voi sanoa, että leikkaa huhtikuun toisella viikolla, kun täällä oli vielä lunta viime viikolla. Mutta näin se on. Joo, tämä leikkaaminenhan on silleen tärkeää. Tällä tavalla voidaan viinimarja pensaita uudistaa ja sitten sitä kautta saadaan aikaan se, että satoa saadaan pensaista pidempään, siis vuosikausia. No, nyt te näette nämä meikäläisen pensaat tässä, niin tästä on joku tovi, kun näitä on viimeksi leikattu muutamia vuosia. Ja tämä meidän paikka, mihin nämä viinimarjapensaat aikanaan istutettiin, tässä on siis mustaviinimarjapensaita kuusia. Punaviinimarjaa on 3 puskaa, niin tää on hieman liian kostea paikka. Osoittautunut näin jälkeenpäin, niin pikkasen liika kosteeksi. Ja se ei ole ihan hyvä tällaiselle viinimarjalle. Nämä on kyllä tuottanut ihan hienosti, mutta parempakin paikkaa voisi näitä laittaa. Ja ehkä kun täällä on niin kosteita, niin jopa vähän kohopenkkiä, mutta tässä nämä nyt on ollut. Se liika kosteus aiheuttaa sitten sitä, että nämä rupeaa lamoamaan, nämä reunimmaiset oksat, ja ne painuu maata vasten. Mutta siitä lamoamisesta niin on siitä sitten semmoinen hyöty tai etu, että tästä voisi nyt taittaa sitten tämän varren ja uudistaa tätä pensasta myös sillä tavalla, että juurruttamalla, eli taittaa tämän pensaan varren oksan tänne maahan ja peittää sen kokonaan kauttaaltaan mullalle ja jättää tonne noin kärjet vähän maan pinnalle, niin sitten syksyllä todennäköisesti se on sitten juurtunut se oksa sinne maahan ja sitten sen voi poikkasta ja kaivaa ylös ja istuttaa uutena pensaana jonnekin, eli sillä tavalla voi näitä marjapensaita lisätä. Ja jos on tosi vanhoja marjapensaslajikkeita, niin niissähän oli myöskin ihan niin kuin nykyään on jalostettu sillä tavalla, että on vähemmän lamoavia. Nämä on varmaan 15 vuotta. On joo. Vanhoja. On joo. Ja aika nopeasti sitten, kun ei hoida, niin kuin minäkään nyt en ole sitten näitä ihan joka vuosi leikannut, niin aikamoisia rytökasoja näistä tulee. Mutta tarkoitushan olisi se, että täällä olisi sellainen parisenkymmentä vankkaa oksaa ja kaikki muut poistetaan. Niin tämä viinimarjapensashan työntää täältä keskeltä näitä uusia versoja eniten. Että vanhimmasta pois, eikö? Joo, vanhimmasta päästä otetaan pois ja jätetään näitä uudempia ja sitten nämä lamoavat oksat otetaan pois ja sitä kautta sitten uudistetaan näitä. Parikymmentä oksaa olisi hyvä, että olisi tässä pensaassa sojottamassa ylöspäin, ei sen enempää. Ja mä tuossa laskin, niin taitaa olla 30 noissa monessakin pensaassa, eli aivan liikaa. Se, että sen pensas uudistuu ja siellä on sitten tilaa niin kuin kasvaa, niin on tärkeää. Ja myöskin se, että jos se on liian tiheä, niin kyllä sinne sitten tulee niitä tauteja herkemmin. Et senkin takia kannattaa tätä kevätleikkausta tehdä marjapensaille. Eli vältetään leikkaamalla, niin me vältetään niitä tauteja ja sitten varmistetaan parempi sato ja tuottavampi sato näissä pensaissa. Joo. Mä kävin tyhjentämässä keittiön lämpökompostorin, mikä on ollut tuolla tämän talven yli muhinutta, niin kompostitavara on älyttömän hyvää lannotetta ja maanparannusainetta tuonne marjapensaiden alle. Mä yritin vähän ottaa sieltä pahimpia ruohotuppaita pois. Ja tämä ajaa nyt sitten lannoitustarpeen. Nyt kun näitä oksia leikataan, niin nämä pitäisi leikata mahdollisimman alhaalta sitten nämä oksat poikki. Eli ihan tuolta maanpintaa myöten.
Joo, ne tapit tuppaa sitten lahottamaan. Ne tuppaa lahottamaan. Niitähän nyt on tänne kyllä ikävä kyllä edellisistä leikkauksista jäänyt, kun on ollut niin vaikea päästä käsiksi sinne. Mutta aika mukavasti tää tästä nyt lähtee. Ja todellakin noista vanhimmista oksista lähdetään pois ja lamoavat oksat otetaan pois. Ja katsotaan, että tänne jää sitten tätä nuorta oksaa, mistä se uudistuu. Aivan ihana herukan tuoksu tulee näistä. Täällä on sen verran paksua oksaa, Henni, että täällä tarvitaan kyllä järeämpiä työkaluja. Sitten jos ne pensaat on kasvanut vuosikausia eikä niille ole tehty vuosiin mitään, niin sitten voi tehdä semmoisia uudistusleikkauksia, että ottaa rajummin niitä oksia pois, mutta ei niitäkään kannata sitten ihan paljaaksi parturoida, että sitten se ei kyllä tee hyvää sille pensaalle. Että niin, jos ei marjapensasta voi alas leikata. Ei sitä voi alas leikata, tai siis voihan sen leikata, mutta sen jälkeen se ei kyllä tuota juuri mitään. Se tekee vaan sille hallaa, että pitää olla semmoinen tasapaino. Tasapaino kuitenkin siinä pensaassa, että on uusia oksia, vanhoja oksia ja sitä lehdistöäkin, että se säilyy terveenä. Mutta jos semmoista uudistusleikkausta tekee, niin kannattaa sitten tehdä muutama vuosi perän jälkeen niille samoille pensaille. Eli ottaa enemmän ja enemmän. Semmoinen vissiin noin kolmasosan voisi napsasta poikki semmoisessa uudistusleikkauksessa vanhoista pensaista vuosittain, muutaman vuoden ajan, pari-kolme vuotta, niin sitten lopputuloksessa tulee hyvä. Joo. Näissä meidänkin pensaissa on pikkasen ollut sellaista tautisuutta. Eli sitä härmää tulee välillä ja sitten on sitä äkämänpunkkia ollut. Että tietysti pitää olla sitten tarkka, jos näistä alkaa jalostamaan, niin ettei jalosta niitä tauteja sitten niihin uusiin pensaisiin. Niin, yleensä sanotaan, että herukkapensaat kannattaisi aika ajoin uusia kokonaan. Niin. Mutta nykyään on aika taudin kestäviä lajikkeitakin tehty, että mitkä kestää sitten. Niin no, nääkin on ollut kyllä, niin kuin sä sanoit, niin toistakymmentä vuotta ja joka vuosi ne vaan jaksaa tuottaa komeasti satoa. Että ei niitä oikein raski ihan ylös kaivaa myöskään. Mutta joo, tärkeitä hommia tässä leikkauksessa on se, että vanhimpia oksia siis poistetaan, nuorempia tietysti jätetään, jos on paljon sitä nuorta uutta viime kesän versoa, niin niitäkin voi sieltä poistaa. Ja leikataan ihan tuolta maan pinnasta se juurakko, juuri oksa poikki ja sillä lailla jätetään sitten se parikymmentä hyvännäköistä oksaa tänne marjapensaaseen, niin niillä on tilaa kasvaa ja ne tuottaa marjoja sitten paremmin. Joo, ja istutuksesta sen verran, että todellakin voi jalostaa tästä, ottaa oksia ja juurruttaa niitä tuohon kesän aikana tuohon maahan ja sitten siirtää kasvamaan. Ja kaikkein paras istutuspaikka ei ole tämmöinen lutakko niin kuin meillä on tässä, vaan olisi vähän parempi, että olisi hieman kuivempaa, niin ei tule niin paljon sitten sitä oksien lamoamista. Mutta oksamäärä on aika melkoinen, kun näistä puskista otetaan. Sitten olisi aika taas keväisen kirjanurkan. Tällä kertaa on ilo esitellä kotimainen, ihan uunituore, painotuore kirja. Tämä on Minerva-kustannuksen
julkaisema Leif Blomqvistin kirja Puutarha marjamme, lajit, kasvatus ja käyttö. Kirjasta sanotaan, että kattava kotimainen käsikirja marjan viljelyyn kotipihassa, niin tämän lupauksen se kyllä täyttää täydellisesti. Tämä on tosi tuhti paketti, reilusti yli 200 sivua on tässä kirjassa. Ja kattokaa tätä sisällysluetteloa. Aroniat, karhuvatukat, marjasinikuusamat, tyrnit, mansikat, lakat, vadelmat, puulukat, mustikat, ruusukvintetit, nukkakirsikat, karpalot, pihlajat, herukat, viinirypäleet. Täältä muuten löytyy todella hyvät ohjeet noihin marjapensaiden leikkaamisiinkin. Ja sen lisäksi, että täällä kerrotaan jokaisesta lajista tai marjakasvista jotakin sen viljelystä, hoidosta, lannoittamisesta, leikkauksesta, mistä vaan. Tysnekku tänne, tule. Hyvä tyttö. Niin sen lisäksi täällä myöskin esitellään useita lajikkeita. Esimerkiksi marjapensaista oli yli 20 lajiketta erikseen kuvattu. Kuvia. Mutta jos yhtään kiinnostaa marjojen viljely ja marjojen hyödyntäminen ja niiden käyttäminen puutarhaskasveina, niin tässä on. Tämä menee mun mielestä siihen kategoriaan, että täyttää asiaa, ja sitten toinen kategoria on semmoinen, että visuaalisesti kaunista, mutta ei niin hirveästi ehkä sisällöllistä tietoa. Niin tämä menee tietokirjaosastoon ja aivan älyttömän hyvä lisä sinne kirjahyllyyn. Ja kaikki pisteet siitä, että tämä on kotimainen, joskin tämä pohjautuu ruotsalaiseen alkuperäisteokseen. Et siinä mielessä ei ihan kotimaista tuotantoa. Ruotsinkielinen alkuperäisteos on julkaistu 2020. Ja itse asiassa nyt joutun toteamaan, että Leif Blomqvist on tehnyt ruotsinkielisen. Eli hän on ensiksi tehnyt tämän kirjan ruotsiksi ja sitten tästä on tehty suomenkielinen painos. Jos tämän nyt oikein tästä tulkitsen. Kyllä. Ja tämä on ihan 2022 ja juuri julkaistu ja saatavissa. Mutta kannattaa tutustua. Eikö se ole kiva, että siinä on lajikkeet, jotka nimenomaan kasvaa ja menestyy täällä? On, nimenomaan. Ja täältä voi katsoa, että jaahas, minä haluan herukka, minä tiedän, että minulla on valkoista jättiä. Sivu 224. Tuolla, niin täältä voi sitten lukea, mitä valkoisesta jätistä sanotaan. Valkoinen jätti esiteltiin Ruotsissa vuonna 1994. Pensaasta tulee muita valko- ja punaherukoita suurempi. Myös sen marjat ovat suuria ja tertut pitkiä ja täyteläisiä. Marjat kypsyvät viikon myöhemmin kuin muut valkoherukat. Ja niin poispäin. Tämä jää yhdeksi kyllä puutarhan perusteokseksi. Kirjahylly, mistä on varmasti iloa vuosia eteenpäin. No niin, melkoinen läjä tuli taas oksaa ja risua ja haketettavaa tuolta 9 marjapensaasta. Tää on kyllä jumalainen tuoksu, tää mustaviinimarjan tuoksu, mikä näistä oksista lähtee nyt. Mutta tosi runsaasti siinä oli ylimääräistä ja saatiin kompostikin laitettua tonne marjapensaiden juurelle ja nyt se näyttää aika paljon siistimmältä ja on valmis kasvamaan. Lehdet tulee kohta ja kukat ja sitten saadaankin marjaa taas syksyllä. Sitten mennään hakettamaan. Jos pidit tästä, muista peukuttaa ja hei, tilaa kanava.